Google-kääntäjä, joka on kännykässäsi. Osaa kääntää sanoja ja tekstiä, osaa kääntää kuvissa olevaa tekstiä, osaa kääntää puhetta js. Osaa kääntää keskustelua eri kielten kesken. Tiesitkö, että jos sinulla on tällainen Android-kännykkä, niin itse asiassa osaat yli 100 kieltä. No missä tämä tämmöinen kielitaito sitten piileskelee? Katsotaan täältä näitä Google-palveluita ja täältä etsitään tämmöinen ötökkä, kun tässä näkyy Google-kääntäjä ja laitetaan se päälle. Niin tässä nyt on sovellus, jolla voi kääntää tekstiä eri kielten välillä ja niitä kieliä on yli 100. Ennen kuin lähdetään käyttämään, niin katsotaan paria asiaa. Tässä on nyt vasemmalla puolella lukee Suomi ja jos tästä klikkaa, niin tulee nähtäväksi valikoima kieliä. Sieltä voit valita sen lähdekielen, josta haluat kääntää toiselle kielelle. Ja täällä toisella puolella lukee englanti. Täältä pystyy valitsemaan sitten taas sen kielen, jolle haluat kääntää. Näin. Ja sitten tässä välissä on tämmöinen nuoli kahteen suuntaan, niin tästä sitten pääsee vaihtamaan. Nyt on englanti vasemmalla ja suomi oikealla, eli käännetään englannista suomeen uudestaan, niin nyt käännetään suomesta englantiin. No sitten toinen asia, jonka voisi katsoa, on se, että otetaanpa täältä nyt esiin sitten nämä asetukset. Ja tässä on tämmöinen kohta kuin ladatut kielet. Klikataanpa siitä ja nyt täällä lukee, voit kääntää tekstiä näiden kielten välillä ilman internetyhteyttä. Ja sitten täällä on pitkä luettelo kieliä, jotka voit ladata puhelimeen paikallisesti niin, että niiden kielten kesken voit tehdä käännöksiä ilman internetyhteyttäkin. Tässä on nyt jo valittuna Suomi ja toi englanti näytti olevan täällä jo entuudestaan. Että nämä nyt on ne lähtökohdat, joista sitten voidaan lähteä kehittelemään asioita. No niin, ensimmäinen käyttötapa on sellainen, että tähän voi kirjoittaa tekstiä. Jos voi olla yksittäisiä sanoja tai lauseita, esimerkiksi tehdään nyt vaikka näin, Suomesta englanniksi, missä on lähin apteekki, näin. Ja kun poistetaan noin näppäimistöt tuosta, niin tässä meillä lukee vastaus. Eli tämä on niin kuin ensimmäinen peruskäyttötapa, jota voidaan tehdä. Sitten seuraava käyttötapa voisi olla sellainen, että tässä on tämmöinen mikrofonin kuva, kun pistämme sen päälle, niin katsotaan mitä nyt tapahtuu. Klikataan tästä. Ja nyt, missä on lähin apteekki? Noin, ja siitä se sitten tuli. Hienoa, tällä tavalla on päästy alkuun. No niin, katsotaan nyt sitten seuraavaa käyttötapaa. Vaihdetaan tästä ensin käännösjärjestys niin, että nyt käännetäänkin englannista suomeksi ja sitten mennään. Täällä on tämä kamerakuva, otetaan se tällä tavalla ja sitten etsitään jotain käännettävää. Me otimme kuvan. Ja nyt sitten, mitä täällä lukee, nyt meni vähän pieleen, mutta huomaat, että katsotaan tästä tämä alkuperäinen, no se on vähän epäselvä, mutta se on englannin kieltä. Ja sitten tässä on käännös, liitä video recording streaming tietokoneeseen ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli tämä pystyy kääntämään tällä tavalla kameran avulla. Ja tätä voi käyttää esimerkiksi kaupungilla liikkuessa, kun näkee erinäköisiä kylttejä ja muuta, niin niitä voi yrittää kuvata ja sitten parhaassa tapauksessa saa sitten siitä ymmärrystä itselleen ja tietää miten toimia.
No niin, otetaanpas nyt sitten seuraava käyttötapa. Tässäkin lähdetään tästä kamerasta. Näin. Mutta nyt ei ruvetakaan osoittelemaan kuvattavaa, vaan nyt klikataan tästä toisesta, niin tästä me päästään täällä kännykässä ennestään oleviin kuvakokoelmiin. Ja täältä voidaan sitten valita käännettävää materiaalia. Otetaanpas tästä nyt näin. Tässä on nyt tämmöinen kuva, jonka mä olen ottanut jostain tuolta Facebookista napannut. No nyt jos me käännämme tässä nyt nämä kielet näin, niin kuinkas meille kävikään. Nyt me saatiin sitten tästä asiasta tässä mainoksessa olevat asiat käännettyä, eli alkuperäinen oli suomen kieltä ja sitten toinen oli sitten englannin kieltä. Eli tällä tavalla tässä oli nyt sitten jälleen yksi uusi käyttötapa. Tutkitaan nyt sitten seuraavaa ominaisuutta, joka tästä Google-kääntäjästä löytyy. Valitaan täältä alhaalta tämä keskustelu. No nyt tässä on erilaisia vaihtoehtoja hoitaa tätä asiaa, mutta kuten huomaat, niin se rupesi kuuntelemaan mun puhetta ja tulkitsemaan sitä. Mutta jos haluat, ettei ihan näin hervottomasti tämä asia etene, niin kannattaa tätä tämmöistä tähteä tässä klikata. Ja uudelleen nyt sulla on 2 eri mikrofonia. Tätä mikrofonia painetaan silloin, kun puhutaan suomea, eli katsotaanpas nyt. Nyt tässä puhutaan suomen kieltä. Ja se kääntää sen englanniksi. Ja nyt sitten, now you should speak English. Että tällä tavalla tämä homma tapahtuu jotenkin hallitusti, mutta kuten kävi ilmi, niin tässä nyt sitten on erilaisia tapoja edetä tämän asian kanssa. Nämä kaikki käyttötavathan tässä Google-kääntäjässä on sellaisia, että niitä kannattaa ehdottomasti harjoitella kunnolla ennen kuin joutuu tositilanteeseen ja aikoo niitä tosipaikan tulla käyttää. Lisäksi on hyvä ymmärtää semmoinen asia, että löytyy myöskin kutakuinkin kaikissa Google-sovelluksissa löytyy kohtalaisen hyvät ohjeet. Ja esimerkiksi tässä nyt edettiin tänne Google-kääntäjän ohjeisiin ja vaikkapa tästä katsotaan erinäköisiä kohtia, niin täältä voi sitten tutkia, mitä kaikkia ominaisuuksia on. Mutta jo tästä pienestä selailusta huomaat selvästi, että täällä on aika paljon asiaa tutkittavana ja opiskeltavana, että siitä vaan hyvää vointia ja hyvää jatkoa ja toivottavasti pääset asian päälle niin, että hallitset sitä riittävästi, että saat siitä hyötyä ja iloa.